Mä oon nyt ajanut suunnilleen kuukauden verran bikeparkkia lukkopolkimilla. Ennen kuin hypätään katsomaan, että kuissi on sujunut, niin jutellaan vähän siitä, että miksi ihmeessä lukkopolkimilla bikeparkkiin. Lukkopolkimilla ajamisella tarkoitetaan siis sitä, että sulla on kengät, joista löytyy pohjasta klossi, jotka naksahtaa paikalleen sun polkimeen, ja sen jälkeen sä et saa sun jalkaa irti sun polkimelta ilman, että sä kierrät tiettyyn suuntaan, riippuu vähän mitä lukkomallia sä käytät. Lukkopolkimet on toki peräisin sieltä, mistä moni muukin nolojuttu, eli maantiepyöräilystä. Siellä niiden tarkoitus on selkeä, saadaan sen lisäksi, että sä voit painaa kengällä alaspäin, niin sä voit myös vetää kengällä ylöspäin, jolla me saadaan käytettyä tehokkaammin kaikkia lihaksiamme ja saadaan siitä kautta polkutehoa. Mutta kun bikepark-ajamisessa poljetaan suunnilleen sen parkkipaikan poikki siihen hissille ja sen jälkeen ei pahemmin poljeta, ainakaan jos alamäkipyörällä on liikenteessä, niin miksi ihmeessä me käytettäisiin siellä lukkopolkimia? No, tärkein juttu on se, että kovemmassa vauhdissa ja hurjemmissa ryskäyksissä, eli kivikoissa ja juurakoissa, niin pyörä pomppii aika raivoisalla tahdilla, ja siinä on melko helppo lipsauttaa vähän jalkaa polkimelta. Se on tietenkin erinomaisen hazarditilanne, jos se tapahtuu hyvässä vauhdissa tai vaikeassa paikassa. Mä oon ajanut lyhyillä polvisuojilla, eli semmosilla, jossa ei ole säärisuojaa nyt jo monta vuotta, koska flättipolkimet ja kengät on kehittynyt niin paljon, että grippiä on ilmankin niitä lukkoja aika tosi paljon, joten mä huomasin, että ei ole enää vuosiin tullut sääriin niitä klassisia maastopyöräilijän tatuointeja, eli flättipolkimien piikkien jättämiä raapimisjälkiä. Eli kyse ei välttämättä ole siitä, että lukot pelastaisi siltä, että sulla kokonaan tippuu jalka polkimelta, vaan enemmänkin siitä, että jos tämmöisen pomputuksen, ryskäyksen tai hypyn kohdalla sulla vähän lipsahtaa jalka polkimella ja se päätyy asettua sen jälkeen hassuun kohtaan se poljin, niin jos rata on tarpeeksi haastava tai kyseessä on vaikkapa kisalasku, eli ei huvita pysähtyä paikalleen ja asetella kenkää paremmin siihen polkimelle, niin sulla ei oikein ole tilanteita, missä sä ehtisit sen jalan asentoa siellä korjaamaan. Siihen verrattuna se, että lähtiessä naksautetaan kenkä polkimeen kiinni ja sen jälkeen se on siinä täydellisessä kohdassa, minkä sä oot saanut tämän klossin sijainnilla päättää, niin koko laskun ajan, niin se on aika kiva juttu. No, kenen näihin lukkopolkimiin sitten kannattaisi siirtyä? Siihenhän ei ole varsinaisesti mitään oikeat sääntöä, mutta mä sanoisin, että opetelkaa perustaidot pyörällä ennen kuin aloitatte lukoilla. Eli opetelkaa bunnyhoppaamiset ja dropit ja pikkuhypyt ja tämän tyyppiset jutut, jotta te opitte oikeat tekniikat käyttää teidän kroppaa teidän pyörän päällä, ettekä päädy huijaamaan sillä, että te vedätte pyörää mukananne näiden lukkojen avulla. Ja sen jälkeen, kun ne perustaidot on kunnossa, niin jos tuntuu siltä, että lukkopolkimet voisi olla hyvä idea, niin siitä vaan testaamaan. Bikeparkki pyöräilyn osalta, niin näihin lukkoihin liittyy vielä yksi erikoisuus. Se on se, että kun me poljetaan bikeparkissa, niin tyypillisesti me pidetään poljinta keskemmällä kenkää kuin XC- tai maantiepyöräilyssä, koska meitä kiinnostaa vähemmän se, että me saadaan puristettua kaikki mahdollinen teho, eli käytettyä pohkeen lihasta vielä polkemiseen, ja enemmän se, että kun meille tulee hypyistä tai tippumisista tai kivikkoon syöksymisistä, niin iskuja sen pyörän kautta polkimiin ja sitä kautta jalkaan, niin mitä lähempänä se on tätä kärkeä, sitä kovemman väännön se vipuvarren avulla päätyy aiheuttaa sun nilkalle. Eli sä käytännössä riskeeraat nilkan vahingoittamisen. Mitä lähemmäksi siirtää tänne, niin sitä suorempaan se isku tulee tavallaan sun jalkaa vasten, mikä sietää sitä paremmin kuin sun nilkkas. No, silloin valinta on tietenkin se, että kun täällä on tämä mahdollisuus säätää tätä, niin suurin osa alamäkeä ajavista ajaa klossi ihan täällä takana, eli preferoidaan sitä turvana ja tukevuuden tunnetta, minkä se tuo, että se poljin on tässä keskellä, ja jotkut sitten ajaa jonkun verran edempänä, koska tämä liike
tuo muutaman sentin jousitusta sulle lisää antamalla nilkan toimii vapaammin. Ja sitä kautta päästään siihen, että kengissä on eroja. Jopa niin, että valmistajan välillä on eroja. Mulla on tässä pari vuotta vanha Leatin Lukkopolin kenkä ja tämän vuoden Leatin uusi Lukkopolin kenkä. Jos katsotaan, että kuinka paljon taaksemmas tässä uudessa kengässä ton glossin saa, niin merkittävästi. Sillä oli tosi iso vaikutus siihen, kuinka luontevalta mustatuntu siirtyy flättipolkimilta lukkoihin. Eiköhän tossa ollut ne tärkeimmät jaarittelut lukoista. Jos mulla jäi jotain vastaamatta, niin pistä se toki kommentteihin kysymyksenä. Hypätään me kattoo meikäläisen toheltamista lukkopolkimet jalassa bikeparkissa. Mä en nyt näet, ei tarvinnut laittaa ihan taakse asti, kun nämä menee ihan sikataakse. Eiks mene aika kivan taakse? Joo, tää oli niinku iso ero kyllä aikaisempien kenkiin, että oikeesti on semmoinen fiilis, että on jalka siinä kohdassa, missä haluisikin sen olevan. Tässä on nyt syyllinen mun lukkopolin pelleilyihin, eli Salliselta tuli viestiä pari sitten, että me ollaan Stravan mukaan ihan yhtä nopeita, varmaan useammallakin radalla, mutta erityisesti tuossa Tornari Freeridella, jota sä olit paukuttanut silloin, ja säkin sieltä tuli yön myöhinä tunteena, että oli Janne, että on PR tulossa, mä vaihoin lukkoon. Siitä sitten mä en vaan kertonut, lähti, että se ei auttanut mitään. Just, siitä sitten lähtien nyt on muutama viikko ajettu lukoilla, ja sen jälkeen Sallinen kävi eilen päivittämässä kenken samoihin kuin meikäläinen, eli nyt on molemmilla freshia Leattia jalassa. Oikeesti DHC suunnitellut kengät, eli glossit saa tosi taakse, eli sulla on semmoinen olo, että ei mene nilkat ympäri, kun tiputaan hypyistä tai mennään oikeasti raffista tavarasta. Nyt se on varmaan sitten näytön paikka ja mennään katsoa, että kumpi kaatuu ensin hissijonossa ja kumpi kaatuu ensin paikallaan odottaessaan. Ja mä oon kaatunut jo tossa paikalla odottaessa viime kerralla just. Siis niille, jotka ei lukoilla aja, niin kerrottakoon, että siis kaikista tavallisin kaatuminen ei suinkaan ole se karmea täysvauhtinen kaatuminen, mitä te kuvittelette, vaan liikennevaloissa tai muualla hitaassa vauhdissa tai paikallaan ei saakaan lukkoa irti ja kaatuu ja näkee niinku silmissään sen niinku hidastettuna sen nöyrän kaatumisen kyljelleen. Oli tyylikäs. Mutta lähdetään katsoa, miltä ne tuntuu tuolla mäessä. Totta kai pääsin heti antamaan esimerkin nolosta paikallaan kaatumisesta lukoilla. Oi. Jep, mukavan nöyryttävää isolla yleisöllä. Tällainen pyllähtely antaa aina mukavasti itsevarmuutta tulla alas vaikeita reittejä. Mä tulin tähän viereen isu. Kande ottaa. Mennään. Lämmittelyksi kierros uusiksi laitettua fania. Huomaan, etten varsinaisesti kiinnitä huomiota lukkoihin ajaessani, ja eniten harjoittelua vaatii lihasmuistin rakentaminen niiden kiinnittämiseen lähdössä. Mikä oli kuumattava? Mikäs hypyssä tuuli kiinni? Joo, se heitti sivunappulailla. Heitti ihan sivulle kyllä, joo. Joo. Nyt kun se freeride-sallinen näyttää, miten se menee. Tchuu-tchuu. Tää on aika plossi. Niin.
Ja sitten sitä reittä. Swiftiä. Tässä ajettava Tornari Freeride on hyvä esimerkki radasta, jossa on useampi kohta sen verran kovaa ryskäämistä, ettei todellakaan ole haitaksi, että kengät on liimattuna polkimiin kiinni. Huomaa, että se 180 asteinen hairpinni siellä niin kuumottaa lukoilla eri tavalla. Niin. Tullut laitettua jalkapaahan sidyttää dimot kertaa, kun vähän säheltää. No vähän vetisin OTP heti ekana päivänä lukoilla. Mut se ei kyllä riitä niin lukoista jatkumista, niin kyllä mä vedin ihan sitä kiveä päin. Hyi. Ei kai siinä. Sit vaan lisää, ei ku. Joo. Mitkä on todennäköisyydet selvitä pystyssä käännöksestä, jos ylhäältä lähtiessä valittaa sen olevan hankala käännös? Mä sanoin just ylhäällä, että eniten kuumottaa tää lukoilla tää nopea käännös. Mulla ei tullut PR, mä pidin suhun pidemmän välimatkan, mä sain tässä kiinni ja sit jumala kaveri näkee, nyt on tullut PR. Mut siis niinku, mä luulen, että se on niin ylös kuin tonne vaan pääsi. Mut onko se oikeesti sit niinku ihan... Pienen mietintätauon speksailun jälkeen tunkkasin vähän matkaa ylöspäin ja yritin uudestaan vielä nollommin tuloksin. Oi! Tää varmaan selittää, miksi Janne on käynyt täällä mutkassa vähän makuullaan. Täällähän on ihan kypsiä mustikoita. Jee! No, tarpeeksi monen toiston jälkeen alkoi homma taas toimimaan. Pitihän se hyppylinjakin testata lukot jalassa, Aapon uutta pinkkiä pyörää seuraten.
Me ollaan Juhon kanssa ansaittu keksit. Sä summasit hyvin äsken nää lukoilla ajamiseen. Yhtään ei parantunut ajat, mut kynnettiin naamallaan koko ajan, tai mä kynsin naamallaan koko ajan. Jes, eli paljon kivempaa. Eli paljon kivempaa. Katsojat ainakin on tyytyväisiä. Jos tää viihdytti, pistä videolle vielä peukkua ja me nähdään taas ensi kerralla.